Moikka kaikille ja SFTVltä. Ja jos analysoidaan nyt jokereiden toi lauantai 28.11.2020 ottelua, vieraspeliä, se oli tuolla Vitjat Podolsk jokerit. Kostaa nyt taas. Vähän isonnetaan tosta. Joo, taitaa näkyä. Eli Kalninsin urotteot riittivät pisteeseen. Liikaa otettiin jäähyjä. Tosi tasainen ottelu Moskovassa Vitjat jääpalatsissa lauantaina paikallistekunnin Suomen aikaan 16.30 ja Jokerit nousi kolmannessa erässä rinnalle ja ohitti Vitjatin vieraana, mutta joutui lopulta taipumaan voittomaalikilpailussa. Suuri jäähymäärä koitui punakeltaisten kohtaloksi. 7. No. 7.2 minuuttista varsinaisella peliajalla on liikaa. Oli liikaa ja oikeastaan vasta kolmannessa erässä jokerit pääsi kiinni ottamaan tekemiseensä. Toisessa erässä osui Jornan ja kolmannessa Jesse Joensuu kahdesti ohjauksilla. Lopun alivoimalla kuitenkin kostautui ja Vitjat tuli ylivoimalla ja ilman maalivahtia pelatessaan tasoihin 22 sekuntia ennen loppua. Jatkoajalla molemmilla joukkueilla oli omat hetkensä, mutta ratkaisu ei nähty. Käytän tätä vanhaa termiä. Voittomaali termiä oikein sulata. Sitten vähän outoa. Käytetään tätä vanhaa termiä rangaistuslaukaisukilpailu. Vitjat oli hiukan etevämpi. Tuntui, että kaksi erää oli todella rikkonaista peliä, eikä päästy omaan peliin kiinni ollenkaan. Kolmas erä oli meidän paras ja tarjottiin jo kahta pinnaa, mutta liikaa otettiin jäähyjä tänään. Kurinalaisuutta tarvitaan lisää, päävalmentaja Lauri Marjamäki harmitteli. Janis Kalnis pysäytti illan aikana peräti 46 laukaista. Latvialaisen harmitukset näki hänen reaktiostaan, kun Vitjat 3-3 tasoitus painui verkkoon. Ilman Kalnisin jokerit olisi varmasti jäänyt tyhjiin käsin lauantaina. Janis teki hyvää työtä ja otti muutaman huippupelastuksen. Hän antoi meille mahdollisuuden voittaa, Marjamäki totesi. Jokerit päättää vieraskiertueen maanantaina SKA Pietaria vastaan kotona. Pelataan keskiviikkona Salava Juva Ufa vastaan, joka on sitten pelataan suljetuin ovin. En tätäkään ottelua ole nähnyt, eikä ole Viasatia hankittu, mutta tietää, että tämä peli oli aika vähän tuosta. Jos siitä löytyisi varmaan jotain vähän jonkinlaista kuvakostettakin täällä ollut vissiin. Lauantain kuvakoste jo tossa. Otetaanpas tästä vähän tähän.
Joo, kyllä siinä on, on erittäin, erittäin semmoista pelaamista, että jokerit on tässä kuitenkin tämän diaesityksen perusteella, että olet pelanneet aika hyvän ottelun, mutta se ei vaan ole riittänyt. Riittänyt sitten siihen vaadit. No, tuossa on tarvitse. Joo, nämä on näitä erikoispaikkoja. Tässäkin maali tehdään. Nämä on näitä hienoja, että näitä pitäisi enemmän vaan ja jäähypoksista pois, niin sieltä se voittokin tulee sitten. Joo, mutta ei sitten sen enempää, että tuossa nyt yritetään tehdä ja... Tekää vaan jakoon ja yritetään tuossa tehdä ja vähän parannellaan. Nyt on nyt saatu tämän OPS:n kautta, meillä on nyt tässä näkyy toi meidän logokin tuossa yläreunassa, tuossa on oikea yläkulma ja... tästä mä naamakin tässä vähän näkyy, että ja toppii pikkuhiljaa tekee näitä, mutta jakoa ja kommenttia videon alle ja tossa nyt on varmaan sitten mitään tossa erikoisempaa, mutta katsotaan nyt näitä analyysejä ja mitä nyt tässä voidaan tehdä, että varmaan nyt jotakin muitakin urheilulajeja varmaan kommentoidaan, että kiitoksia.